1800-luvun alkupuolella kutsuu meitä villi ja kesyttämätön Texas. Maa, jossa levittäytyvät laajat tasangot, kohoavat vuoret ja hallitsevat karut erämaat. Se on ainutlaatuinen sekoitus mahdollisuuksia ja vaaroja. Juuri täällä tapahtuu John W. Thomasonin romaani Gone to Texas. Tarina, joka vie meidät Texasin historian sydämeen. Lisätietoa videon teossa mukana olleista tahoista löydät kuvauksesta. Kapteeni Joshua Bucklow, seikkailunhaluinen sotilas, on oppaanamme tässä vaaroja ja jännitystä täynnä olevassa maailmassa. Hän jättää turvallisen kotinsa ja suuntaa kohti tuntematonta. Matkallaan hän tapaa monenlaisia ihmisiä. Rohkeita pioneereja, ylpeitä Texas Rangereita ja visionäärisiä johtajia, kuten Sam Houston. Bucklown matka on itsensä etsimistä ja muutosta. Hän oppii ymmärtämään Texasin monimutkaista yhteiskuntaa, joka on sekoitus erilaisia kulttuureja ja tavoitteita. Hän todistaa taistelua Meksikon itsenäisyydestä, ja hän joutuu kohtaamaan eettisiä pulmia maassa, jossa selviytyminen riippuu usein väkivallasta. Kuvittele aika, jolloin Texas ei ollut osa Yhdysvaltoja. Aika, jolloin tulevaisuus oli epävarma. 1800-luvun alussa tämä valtava maa oli täynnä muutoksia ja levottomuuksia. Meksikon itsenäistyttyä Espanjasta vuonna 1821 maa avasi pohjoisrajansa angloamerikkalaisille uudisasukkaille, toivoen lisäävänsä alueen väkilukua. Nämä tulokkaat, jotka etsivät maata ja mahdollisuuksia, kohtasivat tejanot, meksikolaista alkuperää olevia ihmisiä, jotka olivat asettuneet Texasiin jo aiemmin. Tässä kulttuurien kohtaamisessa alkoivat jännitteet kasvaa. 1800-luvun alussa Texas oli jännittävä ja usein levoton paikka, jossa eri kulttuurit kohtasivat. Angloamerikkalaiset uudisasukkaat, lähinnä Yhdysvaltojen eteläosista, toivat mukanaan omat tapansa, perinteensä ja arvonsa. He kohtasivat Texasissa meksikolaista kulttuuria, jota Espanjan ja Meksikon perinteet olivat muovanneet sukupolvien ajan. Alkuperäiskansojen heimot, erityisesti Comansit, Apassit ja Cherokeet, olivat myös tärkeässä roolissa tuon ajan Texasin kulttuurimaiseman muokkaamisessa. Angloamerikkalaisten siirtolaisten ja Meksikon hallituksen välillä kasvoi jännite. Vuonna 1805 nämä jännitteet kärjistyivät ja johtivat Texasin vallankumoukseen. Itsenäisyyden ihanteista inspiroituneina ja Meksikon hallituksen toimista turhautuneina, teksasilaiset tarttuivat aseisiin taistellakseen vapautensa puolesta. Vallankumous oli verinen ja raaka, jota leimasivat ratkaisevat taistelut, kuten Alamo ja San Jacinto. Alamo, vaikka se oli teksasilaisille raskas tappio, muodostui heidän taistelunsa symboliksi, rohkeuden ja periksiantamattomuuden kuvaksi ylivoimaista vihollista vastaan. Teksasilaisten voitto San Jacintossa vuonna 1836 varmisti heidän itsenäisyytensä ja johti Texasin tasavallan syntyyn. Kapteeni Joshua Bucklow, väsyneenä vuosien sodasta, etsii rauhaa uudelta mantereelta. Hän saapuu Texasiin, valmiina kohtaamaan loputtoman erämaan, paikan täynnä toivoa ja vaaroja. Hänen ympärillään on tuntemattomien maisemien äänet ja näkymät, kahisevat lehdet, virtaavat joet ja eläinten ääniä, joita hän ei ole koskaan ennen kuullut. Hän on jättänyt taakseen idän taistelukentät ja vaihtanut sotilaselämän erämaan tuntemattomiin koettelemuksiin. Hän katselee tämän uuden maan villiä kauneutta, jossa tasangot levittäytyvät loputtomiin ja kullanväriset heinät aaltoilevat kuin meri lämpimän auringon alla. Kapteeni Bucklow astuu tähän uuteen ja tuntemattomaan maailmaan ja oppii pian, että selviytyminen Texasin karussa luonnossa ei ole yksin taistelua. Hän liittyy yhteisöön, jossa on kokeneita pioneereja, miehiä ja naisia, joita ankara ympäristö on karaissut. Heistä tulee hänen opettajiaan, hänen tovereitaan, jotka jakavat vaivalla hankitun viisautensa ja opastavat häntä tällä maalla. Hän oppii ratsastamaan kuin olisi syntynyt satulaan. Hänen kätensä tottuvat nahkaohjiin ja villin mustangin liikkeisiin. Hän omaksuu selviytymiseen tarvittavat taidot, metsästyksen, riistan jäljittämisen ja luonnon muuttuvien merkkien lukemisen. Hänen tiellään on vaaroja, kohtaamisia petojen kanssa ja jatkuva uhka vihamielisten heimojen taholta. Mutta kaikki ei ole pelkkää raskasta työtä ja vaaraa. Bucklow löytää uudisasukkaiden keskuudesta syvää ystävyyttä, sinnikkyyden ja periksiantamattomuuden hengen, joka yhdistää heitä vaikeuksissa. He kokoontuvat nuotion ääreen loputtoman tähtitaivaan alle, jakavat tarinoita, naurua ja yksinkertaista yhdessäolon iloa.
Sodan kaiut. Taistelu Teksasin itsenäisyydestä. Vapauden tuulet puhaltavat Teksasissa, ja ne kertovat kasvavasta tyytymättömyydestä Meksikon hallitusta kohtaan. Kapteeni Bucaliu alkaa ymmärtää poliittisia jännitteitä, jotka kytevät arjen pinnan alla. Maakiistat, kulttuuriset erot ja konfliktit Meksikon hallinnon kanssa sytyttävät kapinan liekkeihin. Hän näkee epäoikeudenmukaisuuden, jota hänen teksasilaiset naapurinsa kohtaavat, mielivaltaisen lain tulkinnan ja heidän oikeuksiensa polkemisen. Hän näkee katkeruuden heidän silmissään, kasvavan kaipuun itsemääräämiseen. Vapauden ja itsehallinnon ihanteet, jotka ovat syvällä amerikkalaisessa hengessä, löytävät vahvan kaikupohjan näiden pioneereiden sydämissä, jotka rakentavat elämäänsä karuun erämaahan. Vapauden hinta, taistelukentät ja uhraukset. Teksasin vallankumous alkaa. Laajat tasangot muuttuvat kiihkeäksi kamppailuksi vapaudesta. Kapteeni Bucaliu on omistautunut tälle taistelulle. Hän on konfliktin keskipisteessä. Hän todistaa Teksasin armeijan järkkymätöntä rohkeutta ja lujaa päättäväisyyttä. Monet heistä olivat maanviljelijöitä, karjatilallisia, kauppiaita, jotka olivat vaihtaneet auransa ja työkalunsa kivääreihin ja miekkoihin. Hän taisteli rinta rinnan sellaisten legendojen kanssa kuin Jim Bowie ja William Travis, joiden nimet jäävät ikuisesti Teksasin historiaan. Hän tuntee Alamon taistelun katkeran tappion. Tässä taistelussa kaatuneiden sotilaiden sankarillinen uhraus on sydäntä särkevä muistutus vapauden korkeasta hinnasta. Alamon muistosta tulee taisteluhuuto. Se on symboli Teksasin rohkeudesta ja järkkymättömästä päättäväisyydestä. Sota vie Bucaliuin äärirajoille. Se vie hänet fyysisen ja henkisen kestävyyden rajoille. Hän joutuu todistamaan käsittämätöntä julmuutta. Sodan kauhut jättävät syvät arvet hänen sieluunsa. Hän suree ystävien ja tovereiden menetystä. Heidän uhrinsa on jatkuva muistutus siitä, mikä tässä konfliktissa on vaakalaudalla. Hiljaisuus laskeutuu ja koittaa aika rakentaa tulevaisuus, kansakunnan synty. Teksasin joukot taistelivat voitokkaasti San Jacinton taistelussa. Kenraali Sam Houstonin johdolla Teksasin voitto oli vakuuttava. Kapteeni Bucaliu, uupunut mutta järkkymätön, todistaa taistelunsa tuloksen. Hän on todistamassa hetkeä, jolloin unelma itsenäisestä Teksasista muuttuu todellisuudeksi. Voiton riemu sekoittuu menetyksen tuskaan. Tämä voitto on saavutettu veren ja uhrausten hinnalla. Velasco-sopimuksen allekirjoittamisen myötä Meksiko virallisesti tunnustaa Teksasin tasavallan. Vallankumouksen tuhkasta syntyy uusi kansakunta. Tämä vaikeasti saavutettu voitto merkitsee sekä toivon että tuntemattoman tulevaisuuden alkua. Kirkkaita ja eläviä kuvia. Thomason osoittaa poikkeuksellista kielenkäytön taitoa. Kirjassaan Gone to Texas, John W. Thomason ei pelkästään kerro tarinaa, vaan luo kokemuksen. Hänen kielensä vie lukijat 1800-luvun Teksasin sydämeen, antaen heidän tuntea ja kokea jokaisen yksityiskohdan. Värikkäiden kuvausten ja voimakkaan proosan avulla Thomason maalaa elävän kuvan rajaseudun elämästä, vangiten sekä sen kauneuden että vaarat. Ei pelkästään taistelukentät, sukellamme myös ihmisyyden syvyyksiin. Gone to Texas sijoittuu Teksasin historian myrskyisään aikaan, mutta pohjimmiltaan se on tarina siitä, mitä on olla ihminen. Thomason kurkistaa hahmojensa sydämiin ja mieliin, tutkien heidän unelmiaan, virheitään, voittoja ja tappioita. Hän maalaa elävän kuvan rajaseudun elämästä, jossa yhteiskunta yrittää löytää jalansijaa ja paljastaa samalla ihmisluonnon monimutkaisuuden. Kapteeni Joshua Bucaliu, päähenkilö, ei ole pelkkä sankari. Hän on syvästi kompleksinen ja uskottava hahmo. Ikuinen viehätys erämaahan, ajaton teema, rajaseutu sekä fyysisenä paikkana että ideana on pysyvä teema Amerikan kirjallisuudessa. Se edustaa rajattomien mahdollisuuksien maailmaa, paikkaa, jossa yhteiskunnan rajoitukset katoavat ja jossa ihmiset voivat luoda itsensä uudelleen, kokeilla onneaan. Gone to Texas käsittelee tätä ikuista teemaa ja tutkii elämän vetovoimaa ja haasteita sivilisaation rajalla. Enemmän kuin vain tarina. Borte till Texas on merkittävä teos sekä historiallisesti että kulttuurisesti.
Bortetil Texas ei ole vain mukaansa tempaava seikkailuromaani. Se on arvokas osa amerikkalaista kirjallisuutta ja todistus historiallisen fiktion voimasta valaista menneisyyttä ja viedä meidät tapahtumien keskelle, jotka muovasivat kansakunnan. Thomasonin perusteellinen tutkimustyö ja yksityiskohtiin paneutuminen herättävät henkiin tärkeän ajanjakson Texasin ja Yhdysvaltojen historiassa ja antavat lukijoille väläksen niiden ihmisten elämästä, jotka elivät, taistelivat ja kuolivat Texasin vallankumouksen aikana. Romaani tutkii 1800-luvun alun Texasin monimutkaista sosiaalista ja poliittista ilmapiiriä ja käsittelee jännitteitä angloamerikkalaisten uudisasukkaiden ja Meksikon hallituksen välillä, konflikteja ja kulttuurivaihtoa, jotka leimasivat tuota aikakautta, sekä tavoitteita ja ihanteita, jotka johtivat Texasin itsenäisyystaisteluun. Se tarjoaa tasapainoisen näkökulman konfliktiin, tunnustaen molempien osapuolten rohkeuden ja päättäväisyyden peittelemättä sodan raakaa ja epäoikeudenmukaista luonnetta. Historia, kirjoitettu musteella, kaiverrettu kiveen. Gone to Texas ei ole vain tarina kirjojen sivuilla. Tämä saaga on syvästi kietoutunut Texasin ja kaukaisten paikkojen kirjalliseen perintöön. Thomasonin elävä kuvaus Texasin hengestä, itsenäisyystaistelusta ja luonnon karusta kauneudesta on koskettanut lukijoiden sukupolvia ja varmistanut sille paikan amerikkalaisen kirjallisuuden klassikoiden joukossa. Tämä romaani on inspiroinut lukemattomia musiikki- ja elokuvateoksia, ja sen teemat ja hahmot ovat tulleet osaksi populaarikulttuuria. Jotkut teemat koskettavat meitä yhä tänäkin päivänä. Vaikka Tuulest viidut sijoittuu menneisyyteen, se käsittelee teemoja, jotka ovat ajankohtaisia myös nykymaailmassa. Tarina kuvaa ihmisen ikuista kaipausta vapauteen, oikeudenmukaisen yhteiskunnan rakentamisen haasteita ja kulttuuri-identiteetin monimutkaisuutta. Nämä teemat puhuttelevat myös nykylukijoita, jotka kohtaavat samanlaisia kysymyksiä. Teksasilaisten taistelu itsenäisyydestä muistuttaa meitä itsemääräämisoikeuden tärkeydestä ja jokaisen oikeudesta omaan elämäänsä. Heidän uhrauksensa, jotka taistelivat Texasin vapauden puolesta, kaikuvat yhä korvissamme ja muistuttavat meitä taistelusta demokratian ja ihmisoikeuksien puolesta, jota käydään kaikkialla maailmassa. Lähde omalle Texanin seikkailulle. Gone to Texas ei ole vain historiikki, se on matka sielulle, todistus ihmisen hengen lannistumattomasta voimasta. Tämä tarina kuvaa Amerikan historian käännekohtaa, kansakunnan syntyä, joka on kietoutunut vallankumoukseen ja rohkeuteen. Mutta se on myös ajaton kertomus seikkailusta, rakkaudesta, menetyksestä ja ikuisesta kaipuusta löytää vapaus ja yhteenkuuluvuuden tunne. Mikä tekee tästä kirjasta niin ainutlaatuisen, on Johnin tarinan kerrontakyky. Hänen taitonsa viedä meidät 1800-luvun Texasin sydämeen, tuntemaan hiekan jalkojemme alla, nuotion lämmön ja taistelun jännityksen. Kapteenin matkan myötä koemme koko ihmisen tunneskaalan syvimmästä surusta voitokkaaseen riemuun. Alamme ymmärtää rajan vetovoimaa, sitä hurmaavaa sekoitusta vapaudesta ja vaarasta, joka houkutteli niin monia ihmisiä tälle valtavalle alueelle. Olemme todistamassa kansakunnan syntyä, kamppailuja ja uhrauksia, jotka tasoittivat tietä uudelle aikakaudelle. Ja me poistumme tästä kokemuksesta syvän kiitollisuuden tuntein niitä kohtaan, jotka kulkivat edellämme, jotka uskalsivat unelmoida erilaisesta tulevaisuudesta ja joilla oli rohkeutta taistella sen puolesta. Nyt on sinun vuorosi lähteä tälle ainutlaatuiselle matkalle. Tartu Gone to Texasiin ja uppoudu rikkaaseen historiaan, seikkailuihin ja ihmisyyden kirjoon, joka sinua sen sivuilla odottaa. Anna sen viedä sinut vanhan Texasin villiin luontoon, kävele kapteeni Buckalewin ja unohtumattomien sankareiden rinnalla, jotka muovasivat kansakunnan kohtaloa. Anna Gone to Texasin sytyttää mielikuvituksesi, herättää uteliaisuutesi ja inspiroida sinua löytämään loputtomat mahdollisuudet, jotka piilevät ajattoman tarinan sivuilla. Jaa ajatuksiasi, tunteitasi ja yhteyksiäsi tähän eeppiseen tarinaan kanssamme alla kommenteissa. Ja muistakaa tilata kanava Ajaton kirjallisuus, niin saatte nauttia lisää kirjallisuuden seikkailuista. Toivottavasti nautitte tästä uskomattomasta matkasta Gone to Texasin sivuilla. Jos piditte tästä historian, seikkailun ja ihmishengen tarinasta, muistakaa jättää meille peukku. Liittykää Timeless Lit Masterpieces-kanavalle ja jakakaa tämä video ystävienne kanssa.
Klikatkaa alla olevia painikkeita liittyäksenne ja jakaaksenne videon. Sukeltakaa syvemmälle kirjallisuuden maailmaan ja katsokaa soittolistamme löytääksenne lisää videoita, joista saatatte pitää. Olkaa uteliaita, inspiroitukaa ja löytäkää lisää ajattomia tarinoita, jotka ovat muovanneet maailmaa.